tosi hiljaa. Ja tämähän teki epäterveellisen tehtävän. Nyt niin pehmeä kellerarvoisa kuin mahdollista. Ihan suora hevonen. Ette laita painetta. Luota, että se hyppää. Odota. Ehkä hyppää. Jatketaan. Muista Roosa, että sä et niinku noilla kapuilla selviä, ettei kannata pudota. Mun viinimaku on aika se ei ole ihan minkälainen tahansa. Jatka nyt ihan suoraan ja rennot askeleet se tehtävän jälkeen. Eikä liikkeen edelleen. Rauha, rauha, rauha. Eti vieläkin hevosta vähän enemmän ja vaan rauha. Meke nosteles raukkaa pari kertaa, että se on vähän fräschnä. Kädet rauhassa. Kaikki kropan kieli vähän rauhallisemmaksi. Vaan luota siihen. Okei. Ja ravaat sitä vähän aikaa, Rosa. Nyt vaan omaa ridaukseen, sulle ei ole paineessa noin paljon niin viimeisen askeleelle, pääsit sitten vähän enemmän odottamaan. Ja Meke